275 kilsaa samoilla silmillä Uumajasta ja olen tällaisessa paikassa, tämmöstä Loubaanaa. Tuolla päin on Uumaja ja tuolla päin on Kilpisjärve. Miten me tänne päädyttiin? Käydään vähän kattoo. Tää se on kivaa tää Ennelonen ja ohituskaistatie. Ei näissä vielä mitään. Tää on tämä kaksi kaistaa suuntaansa, mutta sitten kun tossakin alkaa taas yksi kaista tähän suuntaan. Optio ja pientareen leveys on tommonen ja siinä on tärinäraita. Sitten on kaide. Se ei oo ihan kauhean kivaa enää. Voin kuvitella kuinka kivaa tämä on se siis kunnolla aamuruokka-aikaa. Tää vielä katsotaan kauan, että kehtaa ajaa, että onhan mulla tuolla backup planii, tosin tämäkin alkuperäinenkin planii menee tästä. Tästä saa ajaa ja tuolla jopa jotakin sväijäleiden ja opastettiin tänne. Helvetin hieno. Kyllä varmasti moni tulisi tykkää. Tulee mieleen se go ahead die meemi. Tähän voisi laittaa vaikka kuvaa siitä oikeasta, mitä tuo alkaa olla tuo E4 tuossa. Kello on nyt niin muutama minuut yli 6 aamulla ja 244 mittarissa nyt Uumajasta. Löytyi viimein pyörätie ja näyttää siltä, että se on tehty jollekin vanhalle tiepohjalle. Vähän möykkynen paikutelle, mutta en saatana tuon pätkän voittaa. Ei siinä mitään, no kyllä sinne silloinkin, kun on kaksi kaistaa suuntaansa, mutta sitten ne helvetin kuolemanrännit. No niin, mitäs meillä tässä on? Mahtuuko tässä? Oi vii. Mahtui sitä justi. Ne tosiaan kuolemanrännit, missä on tosiaan se yksi kaista suuntaansa ja sitten on vajerikaita. Et molemmin puolin ja sitten on vielä se tärinäraita ja tärinäraajan ja asfaltin reunan välissä oleva smoothi asfaltti joskus puolet siitä viivan leveydestä. Se sinne olisi kyllä niinku tillaa puoli metriä leviämmällekin pientareelle ennen kuin tulee se vaijerikaide siellä oikeassa reunassa. Ei me siihen asfalttia laiteta. Ei laiteta saakeli. Tuli vähän niinku ajaa siis yhden lankun pitkoksilla. Mutta jos tipahat pitkoksilta, niin kuolet. Jes. Hienoa. Meidän pyörätien reitti muuttui tämmöseksi. Ei siellä opastusta kyllä ollut mihinkään, ei edes tänne. Ainoa järkevä kysymysmerkki reitti eteenpäin. Meneekö karkia soraa? Tai muutkin pyöräilijät selvästi käyttänyt, kun tässä on yksi tämmönen parin renkaan levyinen vähän siljempi kohta. No, täältä pitäisi kartan mukaan päästä läpi. Mitä, alkaako tässä asfaltti? Oi. En tiedä, kyllä on mitään yhtään sen parempi kuin mitä tuo äskenen sora. Meneekö möykkistä? Vähän tarvii ajaa tuolla. Ei ne loi. Sanonko mä siitä jo jotain? No niin. Sä ostaa vähän siltakerhoa. Tuulikerhoa. Nyt ollaan tällaisessa paikassa. 265 kilsaa 7.25 aamulla. Ja täällä on tämmönen kirkko. Tultiin tästä justiinsa Oksan kanssa siis Luulajan autohelvettiteollisuusalueen läpi ja kävi sieltä jostakin helvetin kokoista hypermarketista hakemassa aamujaiseksi muutama tuukan ja sitten vitamiinivettä ja pieni kokistelökin. Eikä niille pärjää taas hetken aikaa. Helvetin hienoa ajattelua Luulajassa aamuruuhkaa aikaan taas, niin sieltä yksi pakokuski mennä syrätä kolmion takkaa tullessaan, kun katsoo vaan toiseen suuntaan, niinpä tietenkin. Ja nyt niin kun tässä pitäisi joko mennä taas E4:lle aamuruuhka-aikaa, tai sitten tekkaalle jotakin reittimestari itse kartoittamaa tietä. Saa nähdä minkälaista paskaa sieltä löytyy, mutta niin voi olla, että se on ihan kivaakin paskaa. Voi myös olla, että se on ihan hyvä testata se sitten nyt ennemmin kuin mennä sinne E4:lle ihan vielä. Lähettää, että menee.
Saako tunkata 10 kilsaa vai onko kaikki tällaista? Kohta näkee. Hieno reitti. Täällä on joku paikallinen kooppiharjoittelurata. Minkä läpi tuo reitti vissiin meni. Tää on vähän liukasta tämä. Tänä on mielestäni 10 kilsaa tällaista. Mies onni. Tätä on silloin tuo ennen losapuhetta. Ai että, kunnollista. Vai mitä oot? Kyllä. Lähetään menemään. Kuka hän syyppää tuossa? Mä tuossa syyppää. Kyllä se menee sitä. Olen vaan tottunut ajamaan näin kovilla paineilla. Mulla on varmaan melkein 2 paaria. Mä ensimmäistä kertaa koskaan alkaa olla niinku suositellut minimipaineen meni mittarissa. Tää menee enemmän vaan suoksi. Oikein hyvä reitti siis. Tästä vähän tämmöstäkin olla. Tänne on loppua vähän pitoon kesken. Kuinka syvää on tässä? Kyllä sieltä katsotaan kuinka syvää siinä on. Aika vaan mustaa ja paranee vaan. No tästä mennään. Tää on tällaista miellyttävää yhdenkään luulajalasta kivikkosuota. Tää varovasti saa mennä, kun täällä on VL kiviä piirissä. Se, että milloin joku on niistä rinkaa jäällä. Ja tämä se nopein reitti Latviassa Kilpisjärvelle. Persäänkin tykkää. Keskinoppeus on tässä ehkä 4. Olen täällä tullut. Hienoa. Ei ole vielä kokonaan sortunut vissiin. Ei, apua. Uppos vähän se. No niin. Tämä on eri vaihe ja ehkä toinen käsi ohjaa. Pääsee ylös täältä suosta. Ei ainakaan kyllä. Mä vähän tosiaan vilposempi tämä aamu kuin viime yö. Mutta tosiaan sehän oli odotettavissakin. Olisiko tässä tarpeeksi syvää? Menee vielä. No niin, hei, täällä on mustikoita. Että. Mä palautunut vielä. On ne palautunut jo. Mutta ihan syötä tää vielä. No niin, se on. Jotakin palakentoa siitä, että tänne tultiin. On se kiva. No niin, kohta 3 kilsaa tultu tätä reittimestarin erikoista. Nyt vois vaikka vaihteeksi vähän saa tällä renkaita ja tunkata, niin mä oon sanonut, että on tälläkin reitillä pääsi tunkkaamaan. Hei, täällä on puolupoita. Ei kyllä kovin paljon. Hei, tossa on. Koska tuolta ottaa vähän aamiaista. Oi, nää on hyvän näköisiä. Hyviä. Tänne pitäisi jatkaa. Siis me jätetään. Tämmönen puro ja niin mennään tätä pitkin. Tätä siinä. Puron pohja rullaa ihan noin. Mä nyt voin sanoa, että hyvin, mutta kai se on kuitenkin polkemalla hiottavaa. Se on jumalauta, me tuolla tie. Lähtikö me läpi tältä ensimmäiseltä etapilta. Tossakin on vähän tää vettä. Kuinkahan syvästi. Ei sinä pahasti olla. Ei edes kenkiä asti. Noni. Täällähän on tie. Lähetämme tänne. Katsotaan.
mahdottomaan asti täällä umpikujia. Tämä on hieno tie. No niin. Nyt on kyllä niin hienoa pätkää, että pakko ottaa taas videota. Kattakaa. Näin hieno palo onko. Jumalauta. Ai että. Tässä on vähän sitä loria. Lori. Silleen niinku ohuesti harmittaa, että ei tullut airoja mukaan. Semmonen olisi ihan hyvä vakiovarusten ruskaa. Olisi aika komia koskelaskupaana. Saatiin joku koske ylös polkemisbaana. Tuolla edessä kuuluu jotakin koneiden ääniä. Mitähän siellä on? Pitäisiköhän sitä jo ajaa. Otto tuossa kovasti hinkuu, että hän on polkupyörä eikä mitkään. Niin tavaroiden kantaa kerran. No, mennään. No niin, sitten tämmöstä. Tältä löytyy niin koko skaala niinku ylämäki suosta koskenlaskuun. Nyt vielä varmaan tämän vuoden ruskan kommeen kivikko. Mitä tykkää tuossa? Ai että. Hieno. Tässä olisi niin hyvä repiä renkaat ihan paskaksi. Tämä reittimestari erikoinen alkaa jahtaa. Vielä kun melotaan tuosta vesiesteestä läpi, niin päästään tielle. Eli pääsihän sitä läpi. Niin kuin pitikin. Häkin vaan oli. Ai että. Tämä Circle Case taas, kun näkyy pyörä täällä edessä, ja tällähän on Olli. Morjesta. Ootko Olli ajanut E4? Kyllä mä ajoin eilen sitä. Joo, oliks kiva? Oli tosi hienoa. Pimeessä, vesisateessa, vastaantulijat ei vaihda lyhkäisiä valoja, niin sit näkökenttä niinku ei vaan näe mitään. Kun vettä tulee, niin se tien reuno, ja on siellä niinku veden alla jossain. Ja tärinä raita siihen päälle. Kyllä. Ja on vähän samanlainen kokemus itselläkin, että kun mä eilen ajoin sitä illalla niin myöhään, että liikenne oli aivan niinku nolla. Eli se pätkä ennen Piitteoa, mikä oli 38 kilsaa, niin koko sinä aikana 38 kilsan matkalla mut ohitti 19 ajoneuvoa. Okei. Ja sitten kun mä jatkoin Piitteosta aamulla sitten 4 jälkeen, kun otin luulajaa, niin se oli aluksi vielä ihan ok, mutta se hyvin nopeasti alkoi se aamuliikenne tulemaan sieltä ja se oli aivan PC:stä. Ja löytyi koko matkan niin kuin ensimmäiset kusipää kuskitkin niin kuin heti varttitunnin sisään 4 töyttäjää, jotka ei niin kuin, ne oli koko reissu ensimmäisenä. Ei Latviassa yhtään, ei Virossa yhtään, ei Suomessa yhtään ja niin kuin ennen Piitteoa tuntui, että ne kaikki autoilut on tosi kohteliaita. Joo. Ja kun rekkakuskitkin heasti tuolla niin kuin 15 jossakin ylämäessä. Sama juttu. Rekkakuski jos lähti ohittamaan sillä, että mun suuntaan ei ole ohituskaistaa, niin ne meni niinku kävelyvauhtia mun ohi. Niin nyt tuossa ohituskaistatiellä. Ohituskaistatiellä. Joo, siis silleen ne meni niinku siellä aikaisemmassa paikassa. Mutta ei henkilöautot hidastaisi. Mutta nyt taas sitten, kun alkoi se aamuliikenne, niin ei rekkakuskit hidastanut suuri osa yhtään. Ja joo, sitten niinku yksi vielä soitti mielenosoitukseksi torvea vielä just, kun se oli ohittanut mut vasta. Joo. Että ihan niinku ei varmaan ollut tarpeeksi kurjaa vielä tällä pyöräilijällä. E4:lle. Ai kuinka kutsuvaa se on. No täällähän on portti. No portti on niin saatanan tiukka, että millä helvetillä mä saan tuon auki. No katsotaan.